Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet. Vappua juhlittiin tänäkin vuonna suomalaisittain varsin perinteisissä merkeissä. Punaliput liehu, kun sosialistit, AY-aktiivit ja kommunistit marssi sulassa sovussa Suomen suurten kaupunkien keskustoissa. Verovapauksia ja erilaisten tukihimmelien kassaan tuomien miljoonien turvin työllistetyt politrukit vaati vappupuheessaan lyhyempiä työpäiviä, parempia työetuja, rikkaille lisää veroja ja tietysti muistettiin sättiä markkinatalouden ystäviä äärioikeistolaisiksi sekä työväestön kyykyttäjiksi ja kuristajiksi. AY-liikkeen piilotetusta kirjanpidosta ei avoimuutta vaativat vasemmistopopulistit jaksane kuitenkaan keskustelua paljon herätellä. Joka vappusen niin hajuttoman ja mauttoman vasemmistohutun seasta löytyi kuitenkin yksi sattumakin. SDP:n Maria Guzenina lähetti perussuomalaisten Jari Lindströmille vapputerveisiksi oikein erikoispitkät paskahaistutukset. Helsingin Sanomat julkaisi vaan päivää vappua aikaisemmin kahden ministerisalkun paino alla kamppailleesta ja lähes työnsä tappamasta Lindströmistä henkilökuvaan, jossa hän kertoi varsin avoimesti ja vilpittömästi terveytensä oikuttelusyistä ja seurauksista. Tuplaministerinä ei kuulemma ollut aikaa urheilla, yöunista joutui tinkiin säännöllisesti ja ruokailu oli epäsäännöllistä sekä epäterveellistä. Pari vuotta samaa rulettia pisti Lindströmin elimistön niin sekaisin, että kiloja kerännyt ja ylitöillä rääkätty kroppa meinas sanoa työsopimuksen lopullisesti irti. Guzenina kuitenkin katsoi Lindströmin tarina uhriutumiseksi ja salajuoneksi, jolla hallitus yrittää viiä huomioon tekemistään päätöksistä. Mä jäänkin oottelemaan mielenkiinnolla, tuleeko SDP:n puoluetuutista seuraavaksi teoriaa hallituksen Bilderberg-kytköksistä vai siitä, kuinka Sipilä on uutta maailmanjärjestystä ajava reptiliaani. Ehkä Antti Rinne julistaa itsensä aurinkokuninkaaksi ja ilmoittaa Maria Guzenina Richardsonin jumalaisen laupeuden johdattavan Suomen uuteen kulta-aikaan. Mene ja tiedä. Guzenina ulostulo on tahattomassa itseironiassaan kuitenkin aivan omaa luokkaansa. Puheessaan hän julistaa, ettei työväen etuja ajava SDP ole populistipuolue, mutta samalla vettää nimenomaan työllä terveytensä romahuttanutta entistä paperimiestä tuota suomalaisen duunarin perikuvaa vyö alle minkä pystyy. Muutenkin on aika hurjaa, että feministisiä arvoja korostavan puolueen kansanedustaja, joka oli vielä pari vuotta sitten tekemässä äitiyspakkauksen nimestä sukupuolineutraalia sukupuoliroolien purkamisen nimissä, ottaa ensimmäisenä asiakseen väheksyä miestä, joka uskaltaa julkisesti avautua tuntemuksistaan ja itseään kohanneesta tragediasta. Guzenina myös tietää kertoa, ettei demarit uhriudu poliittisen työn raskaudesta, joskin on jostain syystä näyttänyt unohtavan ne Iltalehelle ja Menaiset-lehelle annetut haastattelut, joissa itse kertoo ministeriytänsä ajaneen hänet reunalle työn kanssa. Lindströmin ja Guzenina analyysi ministerityn dramaattisista vaikutuksista on kuin samasta puusta veistetty. Ja samaa tarinaa kertoo myös nuo Hesarin myöhemmin haastattelemat entiset ministerit. Mutta silti Lindströmin kohdalla Guzenina yksinkertaistaa Twitterissä ministerin työn yhteen lauseeseen antaa ymmärtää, että niin lepposassa ministeripestissä lepäily Lindström vaan narisee aivan turhasta. Eipä muuten kuulunut Guzeninalta kritiikkiä esimerkiksi vihreitten Jani Toivolan tai Roosa Meriläisen avauduttua aikanaan omasta työuupumuksestaan. Ehkä Lindströmin olisi pitänyt kuulua eri puolueeseen tai ehkäpä hän olisi pitänyt olla jossain hömppälehessä poseeraamassa semmoisessa geneerisissä hymy-beike-villapaita heilautan kaulaliinaa pyllyfarkkukuvissa, jotta ei tarvitsisi kuunnella sosiaali- ja terveyspuoleen erikoistuneen entisen peruspalveluministerin vittuilua ministerityö aiheuttamasta vakavasta terveyshaitasta. Toki paska sitten iskettyä tuulettimen Guzenina julkaisi vielä pitkän Facebook-päivityksen, jossa täsmensi, että ei ole tarkoittanut Lindströmiä, vaan kuulemma Googlella löytäisi ne lehtijutut, joihin hän viittasi. Itse mä en niitä lehtijuttuja löytänyt, eikä vielä tämän videon kuvaamisen aikaan Guzenina ollut vastannut kysymykseen siitä, keihin ministereihin ja mihin lehtijuttuihin mahtoi kommenteillaan viitata. Viimeisenä oljenkortenaan Guzenina sitten yritti niin Twitterissä kuin Facebookissakin tehdä asiasta sukupuolikysymyksen, vaikka
niin nais- kuin miesministeritkin on historian saatossa uupuneet työtaakkansa alla. Jos tässä kohussa osat olisi toisinpäin, eli miespersu väheksys demarinaisen työuupumusta, niin noita rovioitten liekit nuolisi taivaita viikkotolokulla, kun naisjärjestöt, kaiken maailman hömppätoimittajat ja äijäfeministit heiluttelis vieressä soihtuja ja talikoita. Mulle tästä Guzzeninan verbaalisesta keskisormen heiluttelusta tekee erityisen mielenkiintoista se, että viime viikolla hän itse oli puhumassa Espoon uusille kunnanvaltuutetuille Espoon valtuustotalolla ja korosti samalla puheessaan yhteistyön merkitystä politiikassa. Ei liene epäselvää, että Maria Guzzeninan vappupuhe oli vaan demareitten epätoivoisen ja populistisen oppositiopolitiikan vastenmielinen jatke ja politikointia terveytensä työssään menettäneen ihmisen kohtalolla. Ees niin likaisessa pelissä kuin politiikassa näkee äärimmäisen harvoin noin opportunistista ja härskiä toisten silmäkuopista ponnistelua. Kuka näitä tyyppejä vielä oikeasti äänestää? Koska sen SDP-ksikin kutsutun kuolleen hevosen potkiminen on kuitenkin niin helppoa, niin varmaan näistä jutusta voidaan ihan oppiakin jotain. Mä veikkasin tärkeimmän asian olevan se, että ministeriötä kuormitetaan työssä aivan liikaa. Huonojen yöunien vaikutusta verrataan monesti 1 promille humalaa, eikä sellaisessa kunnossa meillä Suomessa päästetä lain mukaan autorattiin tai oikeastaan mihinkään muuhunkaan työhön. Miksi me annamme tai vaadimme ministereitämme tekemään päätöksiä sellaisessa tumuussa aina 4 vuotta yhtä soittoa? En mä tiedä ministereiden työpäiviin kuuluvia velvoitteita, niin en mä nyt tässä lähde arvailemaan niitä keinoja, joilla heidän työpäivänsä saataisiin tehostettua normaalin mittaisiksi. Mutta selkeästi se asian pohtimiselle niin ministeriössä kuin ministereiden toimestakin olisi varmaan jatkossa syytä uhrata hieman aikaa. Jos jaksoit katsella tänne asti, niin oletettavasti resonoi jollain tavalla, hyvässä tai pahassa. Jos näin on, niin muista painaa peukkua ylös tai alas. Muista jakaa sosiaalisessa mediassa. Muista ehdottomasti tilata tää YouTube-kanava ja tuu vaikka jatkaa juttelua Facebookissa, Twitterissä tai missä tahansa mun sosiaalisessa mediassa. Ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro.